Niin, armo ja rauhaa minunkin puolesta ja rauhaa. Kyllä sitä saa olla onnellinen ja kiitollinen, että on Jeesuksen oma tänä päivänä. Ja kuinka maailma pimenee ja synkkenee ja ahdistukset vyöryvät tämänkin kansakunnan ylle, niin se, että meillä on se turva, niin kuin laulettiin tuossa justinkin, niin kyllä se on Jumalassa se turva meillä. Ja aina tulee niin kuin pelastuminenkin vaikeammaksi vain tämän maailman keskellä, kun on niin sitä pimeyttä. Mutta taas toisaalta pimeydessä se valokin näkyy sitten kirkkaammin. Mutta se, että sitä valoa pitää olla sitten ja sitä Jeesuksen sanaa täytyy olla sitten. Sitä ei saa kätkeä sitä lamppua sinne vakan alle kynttilään. Tällainen kuin ajan varjot. Tässä on tosi hyvä Jouko Kivimäen laulu, että se on tämä ajan varjot, tämä aika on paha. Ajan varjot pitenee, ilta saa jo päälle maan. Kohta yö on eikä kenkään työtä tee. Sulle ystäväni kutsu, kuulu taivas tielle vaan. Ahdistukset maailman kun syvenee. Itse ei omat ansiot, vaan yksin armosta. Jeesus ystäväsi kaikkein parhain on. Vapaaksi tuo tielle hän sinut synnin kahleista. Maksuna vain hänen ristin työnsä on. Älä hylkää. Mestarin siellä kaikki kyyneleet hän pyyhkii pois. Kätesi alla tällä nyt jo kulkeassaat sinäkin, eikä tuomittuna täällä olla voi. Älä hylkää, älä pelkää, Jeesus se on, että Jeesus maksoi kaikki syntivelat. Ja kunta senkin olisi tajunnut aikaisemmin, että olisi tarvinnut niin kiertää itsekin noita pahoja mutia myöten. Ja tuossa päivällä sitäkin mietittiin, että kuinka noita kavereita on kuollut tuossa matkan varrella. Että 50 lopetin laskemisen jo. Että kuka on tehnyt itsemurhan, kuka on lääkkeisiin kuollut, kuka on viina ja päihteet ollut tietenkin aina osalla syyllisenä. Kuka on tappelussa hakattu hengiltä ja kuka milläkin lailla. Ja se, että kukaan ei sitä päivää tiedä. Vaikka eläisi hienon elämän ja hyvän elämän, niin sitähän voi auton alle jäädä heti tuosta, kun lähtee katua ylittämään. Ja se, että kuinka Herra on varjellut minukin, että on ollut niin lähellä monta kertaa se kuolema, että tuli tuossa penkissä istuessa mieleen, että kerran sain sorkkaraudastakin aika hyvin päähän. Ja kiitos Herralle, ettei niin kuin pollalle tämän pahemmin sekaasin, että silloin olin ambulanssimiehen mukaan ollut kuolleen aika monta minuuttiakin. Ei ollut pulssia eikä mitään ja ei minkäänlaista muistikuvaa koko tapahtumasta ja pitkä tarve vain takaraivossa on, että Herran varjelus oli siinäkin, että
siihen olisi varmaan käytännössä pitänyt jo kuolla ihminen, mutta Herra varjeli. Ja näitähän on lukemattomia näitä tapauksia, niin, mitä on omalle kohdalle pelkästään sattunut, mutta Herra varjeli. Eikä ole älynyt koskaan kääntyä Jeesuksen Kristuksen puoleen. Ja se, että kuinka se on ilosanoma ja kuinka se muuttaa elämän. Se muuttuu koko elämän sisältö ja on se tarkoituksen. Silloin ei ollut mitään elämällä tarkoitusta. Ei mitään. Se oli aivan sama, kun tuosta lähti, että ryöstikö, tappoko jonkun. Tekikö mitä hyvänsä. Viekö vankila, viekö putkat sairaalaan, aivan sama. Kunhan jotakin tapahtuu. Ei ollut mitään niin kuin, merkitystä. Ja kyllähän se niin kuin, arvet on jättänyt. Että kyllähän niitä muistojakin tulee sieltä. Ja niin kuin, nämäkin asiat, kun tässä on monesti todisteltu ja näitä veljien kanssa puhuttu, niin kyllä sitä niin kuin, tuntuu niin uskomattomalta, että miten on niin pimeydessä voinut elää. Että miten on semmoista voinut ihminen tehdä. Ja se oli niin kuin, normaali elämä. Kilju ja pilleripäissä ja kaikki, mikä päähän menee. Mutta otetaan tähän tämmöinen välilaulu. Ja onhan raamattukin tässä, niin pitäähän se raamattua ottaa totta kai. Niin. Mutta Maunohan täällä tietenkin tulee saarnaamaan. Mutta otetaan tästä. Mikäs mulla oli tässä katsottuna? Tässä on Johanneksen kirje. Ja luku 5. Ja sieltä jae 3. Sillä rakkaus Jumalaan on se, että pidämme hänen käskynsä, ja hänen käskynsä eivät ole raskaat. Sillä kaikki, mikä on syntynyt Jumalasta, voittaa maailman. Ja tämä on se voitto, joka on maailman voittanut, meidän uskomme. Ja kuka on se, joka voittaa maailman, ellei se, joka uskoo, että Jeesus on Jumalan poika. Ja sitten otetaan tästä vähän ennemmin tämä edelleen tämä Johanneksen ensimmäinen kirje, luku 1 ja siitä jae 7. Mutta jos me valkeudessa vaellamme, niin kuin hän on valkeudessa, niin meillä on yhteys keskenämme. Tässäkin hän on hieno osoitus siitä, että voi olla tämmöisellä pienillä kylällä ja pienessä kotona olla kotikokous. Ja täällähän on enemmän väkeä kuin monessa seurakuntakokouksessa. Herralle kiitos. Ja Jeesuksen Kristuksen, hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Ajatelkaa, Jeesus pesee ne synnit pois. Ei enää tarvitse tuomon niitä muistella eikä kaivella niitä syntejä, mitä on silloin tullut tehtyä. Ja ei niistä tule kuin paha mieli, että kuinka pimeydessä ihminen on, mutta tämä olko kuitenkin todistukseksi, jos sielläkin videon kautta joku kuulee, mikä on samassa jamassa, että ei ole elämällä tarkoitus, niin sinun elämällä todella on tarkoitus. Se on löytää elävä yhteys Jumalaan Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja Johanneksen evankeliumin luku 3 sanoo tässä, kun Nikodemus tulee Jeesuksen tykö, kuinka sitten niin kuin pelastutaan. Jeesus vastasi, luku 3 ja jae 3. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, totisesti, totisesti, minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Eli se, että ihmisen täytyy syntyä uudesti ylhäältä. Ja Jumalan sana synnyttää ihmisen uudesti ylhäältä. Ja se pitää vastaanottaa henkilökohtaisesti. Niin kun sinä lähestyt Jumalaa, niin Jumalahan juoksujalkaa juoksee sinun tykö. Totisesta sydämestä kääntyy Jumalan puoleen, niin hän auttaa ja hän pelastaa. Ja onpa luvannut jopa viedä perille asti. Ajatelkaa ja sanaa sanoo, että hullukaan ei tietä eksy. Ja kyllä se paikkaa pitää, koska miekin pysyn tiellä. Niin silloin ei hullukaan kyllä eksy. Ja se, että ei sitä omissa voimissa pysykään uskossa. En myös päivääkään pysynyt. Meinasin jo seuraavana päivänä uskon tulossa langeta, kun olin putkassa. Että niin hyvin alkoi uskon elämä. Ja siellä minä päätin, että Jeesusta en jätä. Saatana tuli kuiskimaan korvaan, että siinäs näit. Eilen tulit komiasti uskoon ja täällä makkaa putkassa taas. Silloin minä päätin ja sanonkin sille saatana, että kaikesta muusta luo, mutta Jeesusta en jätä. Ja mien tätä taistelua luovuta. Että kun se oli viimeinen oljenkorsi ja saatana mennä senkin viiä. Mitään ei ollut elämässä ennä. Muko siniseksi ja harmaaksi turvonnut naama. Ja vinkuva maksa.
niin saatana meinaa senkin pelastuksenkin vielä viiä heti. Mutta tämmönen, että Jeesus Kristus antaa sen tarkoituksen sille elämälle. Jos ei kuljet, ystävä kallis, tiellä eikä ole elämällä päämäärää, niin Jumalan sana antaa sulle päämäärää, Jeesus Kristus. Tämä on tämmönen aika vanha laulu, tarkoitusta vailla moni vaeltaa, ja ei ole varmaan 10 vuoteen tullut tätä laulettua, että katsotaan, osaako tämä. Tarkoitusta vailla moni vaeltaa, tietä, joka johtaa kuolemaan. Polku alas kulkee, tie vai pimenee, rauhatonta sydän harhailee. Sieltä löytää voi, sydän verta vuotaa, haavat kirvelee, katumus ei yhtään auttaa voi. Ei ole rauhaa, ei löydy lepoa, tuska täyttää mielen kokonaan, vaikea on hyvät sanat. Että ei sitä maailman töistä eikä toreilta löydy sitä rauhaa, vaan Jeesus Kristus pystyy antamaan rauhan sydämeen. Ja kylmä maailma, se on kylmää kyytiä. Niissäkin porukoissa, missä liikun, niin ei siellä sääliä tunnettu. Ja kyllä se oli niin kuin nyrkki silmien väliin. Niin tuota se rakkaus, lähimmäisen rakkaus siellä. Ja lompakko pois. Ja tänäänkin on pelastuksen päivä. Ja ystävä kallis, jos olet vielä maailman teillä ja etsit pelastajaa, niin sinä voit rukoilla. Vaikkapa näin, vaikka minun perässä tai siellä ruudun ääressä yhdessä tai erikseen. Ja rakas taivaan isä, minä olen rikkonut Herra sinua vastaan. Jeesus Kristus, anna minun syntini anteeksi. Herra, tee minusta Jumalan lapsi. Ja Herra, täytä minut pyhällä hengellä ja synnytä minut uudesti ylhäältä. Anna voima tulla Jumalan lapseksi. Aamen. Aamen.
suunnilleen tähän. Tunnusta syntisyytesi Herralle. Hän antaa sinun synnit anteeksi. Ja käänny ja tee parannus. Ja hankkiudu uskovien yhteyteen ja sanan ääreen. Että näin omin sanoin siellä, että Herra kyllä tahtoo pelastaa. Ja kun tämä rukouksen sanon tuli sitten, sinä olet uudesti syntynyt ylhäältä, kun Herra yhtyy siihen. Ja sitten on uusi luomus Kristuksessa. Kun se totisesta sydämestä tehdään. Sitten saa laulaa tämmöistä laulua kuin uusi luomus. On uusi luomus Kristuksessa. Hän puhdisti mun verellään ja otti omaksi lapsekseen. Poisti pimeän, toi elämään. Olen saanut syntini anteeksi. Olen saanut syntyä uudesti. Olen löytänyt aarteen vallehimman. Olen löytänyt Jeesuksen. Nyt kuljen mä tietäni riemuiten. Vanha entinen jäänyt on taas. Vai ristinsä tietäni viitoittain. Määrän päänäni kirkkauden maan. Olen saanut syntini anteeksi. Olen saanut syntyä uudesti. Olen löytänyt aarteen kalleimman. Olen löytänyt Jeesuksen. Täällä joskus myös kyneliin kuljetaan. Tuska, ahdistus kohdata voi. Mut perillä kerran kun siellä kyyneleet pyyhitään pois. Olen saanut syntini anteeksi. Olen saanut syntyä uudesti. Olen löytänyt aarteen kalleimman. Olen löytänyt Jeesuksen. Olen saanut syntini anteeksi. Olen saanut syntyä uudesti. Olen löytänyt aarteen kalleimman. Olen löytänyt Jeesuksen. Eikös ne pellolaiset sano, että uudesti syntyy? Olkaa siunattuja.